Moi! Mä teen äkkiä tässä Watching My iPhone tagin, niin aloitetaan. Puhun muuten Skypeissa, niin älkää hypätä puhun parhaan tyypin kanssa. Moi! Sano moi! Terve! Joo, meillä on kans yhteinen YouTube, mutta tää menee nyt mun omaan YouTubeen. Aloitetaan. Okei. Joo, se listiä kuvia. Mutta sen takia älkää ihmetä, koska tulee ääniä. Mutta aloitetaan. Mulla on siis iPhone 4S. Joo, aloitetaan. Mulla on siis tosta taustakuvana mun ihana koira nakki, mistä te varmaan lukenut. Ainakin tässä mun blogissa, jos olette lukenut. Mä linkkaan mun blogin tonne alas. Joo, aloitetaan. Ups. Pistän tän näytön. Joo. No niin, nyt te näettekin jotain. No niin, aloitetaan. Mulla on sitten mediatärkeet apua. Shit. Aloitetaan mediasta. Mediaa mulla löytyy Instagram, Twitter, Facebook, Geek, Tumblr, AskFM, Blogger, WhatsApp. Insta follow. Mä meinasin poistaa täältä nyt pari noista medioista. Ja Blogger, koska mulla on se blogi. Mä linkkaan alas. Mä kirjoitan mun nimet näistä jostakin. Ehkä ennen kuin oon mä kirjoittanut, mutta joo, mä linkkaan sinne mun blogiin. Voitte käydä tsekkaa mun blogin, sit voitte sieltä nähdä näiden muiden nimet. Sitten Clash of Clans, Dump Waves, Subway Surf, Highway Rider, Minion Rush, Pip Collage ja POW. Ja maksullisia on pilkkä tästä POW. Ja sitten WhatsApp, se on ilmainen, kun se lataa. Se on 9 kuukautta ilmainen. Mut sitten kun se alkaa vuodessa maksaa 89 senttiä. Sitten täällä mun tärkeet, mulla on tommotti. Sää, kalenteri, FaceTime, PD, kuvat, kamera, asetukset, App Store, Shatsa. Ja auttakaa mua, mä en tiedä kun mulla niinku näyttää tältä. Mä en oikein ymmärrä. Joo, jos te tiedätte, kun mulla on aika parikin appia tolle, mutta jos te tiedätte miten ne saa vaihdettua, niin olisin hyvin kiitollinen, jos tiedätte. Ja kirjoitatte alas. Etsi iPhone, Capture, iTunes Store, Musiikki, H&M, Flippagram, iBooks, 020202, Sleep Circle maksaa. Sitten apua. Apuasta löytyy muistiinpanot, videot, kartta, kello, laskin, Viber, Stepmania, reitti, GPS maksaa, Spotify maksaa, VRAMät maksaa, päivän sovellus. Sieltä on joku sovelluksen, mikä ei ole maksullinen, sen ilmastekston kanssa. Tänään siellä on, katsotaan. Ja se on silleen Running Pro GPS. Sitten ringtone, sekin maksaa. Voitteko tää oma soittoäänen? Sitten Shitsia. Shit, yhteystiedot, kompassi, Sanelli, nettikioski, pörssi, Passbook, Game Center, Google Maps ja muistutukset. Ja sitten puhelinviestit, Safari ja Mailon tuolla alhaalla. Se oli Watching My iPhone. Ja mulla on iPhone 4S, valkoinen. Täällä käy. Ja moikka!